No niin, ja tervetuloa taas Crackpackin pariin. Eli tänään me rakennellaan vähän Tomcraftia. Nimittäin me yritetään väsätä tällaista jotain, mikä tää nyt onkaan, uunia, jolla me saadaan sitä essenkeä niihin purkkeihin tai jotain. Missä se viimeinen on tossa noin? Toivottavasti maailman loppuu staffista taas mehun. Tää on tätä Tomcraftin tekeminen, mutta pitäisi kyllä väsätä se isompi staff. Jatkuvasti tätä, että pitää käydä lataamassa siellä. Saanko me tuosta vettä? Ei siinä ole vettä. Tarvitaan just niemeltä vesiloppu. Niin, siis, jos me nyt on oikein käsittänyt, niin kun me väsätään tää masina, niin me voidaan sitten purkittaa näitä essenkejä. Ja sitten me voidaan käyttää niitä siinä hemmetin infuseri vai mikä se nyt onkaan, jossa me sitten voidaan tehdä niitä parempia kamoja. Joka olisi se lopputavoite tässä, mutta en mä tiedä taas, kuinka pitkään me tänään keretään. Mä en kyllä tiedä, miten mä pärjäisin oman tätä, kun mulla on aina joku essenkin lopussa. Ei tää kyllä vettä näytä paljon tuleva. No, ehkä se riittää siihen, että me saadaan jotain edes tehty. Voi olla, että mun pitää pausettaa ja lähteä taas ettiin Norjaa jostain. Saadaan vähän pattereita ladattu. Mä yritin tossa ennen kuin me aloitettiin, niin käydä purkittaa niitä Noreja sillä teknologialla. Tää nykyinen vandi on ilmeisesti liian pieni, että se vielä 75 jokaista väriä tai jotain, ja tässä on vaan 50 patterissa. Niin mitä jossain vaiheessa parempi vandi, mutta tää nyt varmaan riittää tähän. Eli meillä on tällainen uuni, ja sen päälle me voidaan lähteä 5 näitä. Niin se kirja sanoo. Sen pitemmälle mä en vielä kerennyt lukea, mutta katsotaan. No, me tarvitaan ihan helvetistä lisää tiloa. Toivottavasti ei tuleeko tossa maa vastaan. Ehkä me upotetaan tätä pari blokkia. Niin se menee siistimmin. Noin. Tehdään tällainen pieni kuilu. Tää nyt on tietenkin väliaikaista ylipäätään, että me tässä paisassa mitään näitä tehdään. Me siirretään ne jossain vaiheessa, mutta nyt alkuun rakennetaan se tähän. Noin, ja sitten nämä pöntöt siihen päälle. Aina stäkkääntyy jopa. Sitten meidän pitää jotain putkia väsätä ja niitä lasiruukkuja vielä. Noin ja noin. Eli siinä on koko masina. Mitäs se kirja sitten sanoo? Mikä tää on? Mikä on alchemical konstrukti? No, mihin me tätä tarvitaan? Jahas. Ei siinä mistään tollasesta mitään mainita. Siinä mainitaan, katsotaan missä täällä on ne putket. Tossa. Eli me vedetään jokaisesta vissiin, no, quicksilveri voi käydä vähän vähimmällä kyllä. Niin se, en mä tiedä mihin sitä konstruktia tarvitaan, mutta katsotaan nyt jos me pärjättäisiin ilman. Eli, niin mä löysin tänään, tai mä otin. Onks tää meidän ainoa quicksilveri? No, sit meillä käy vähän tuskaseks tää. Niinku mistäs niitä quicksilveriä tehdään? Ei panneta siitä. Mitä mä nyt kirjoitan? Noin. Mistä tätä saatiin? Cinnabarroresta, no pistetään sitä vähän. Kai mulla sitä on. No, ei meillä olekaan näköjään mitään hätää tuosta quicksilverista. Laitetaan toi tonne. Ups, eikö se ollut mennä sinne? Ei. Eli missäs masinassa tätä nyt pitää käyttää? Vaan se pitää vaan sulattaa. Ilmeisesti sitä ei voi tuplata. Niin, meidän pitää ehkä siinä meidän ore-prosessointia tähän näillekin sit omansa, että pelkkä sulatus. No niin, sit me tarvittiin, mitä me tarvittiin. Me tarvittiin rauta-alasia ja kultaa. Ammunkin lasia ja rautaa. No otetaan rautaa vähän lisää. Kulta mulla on. Mä käytin vissiin kaiken kullan vai onko se siellä workbenchissä vielä? Eiks mulla jossain dustia täällä? On tossa. Noin. Laitetaan se vaikka tohon sulamaan. Noin. Ja sitten. Niin oli mulla täällä kultaa vaikka kuinka paljon, eli se oli quicksilveriä ja oliko se näin? Olisiko se ollut näin? Joo. Mitä meiltä nyt puuttuu kultaa?
Noin. Ja sit me tarvitaan niitä lasiruukkuja, mitäs niitä tehdään. Tän eka kertoo sit, kun mä tätä teen, että jos joku menee. Mikäs tää sit on? Niitä tehdään lasipaneeleista vaan. Okei. Se ei pitäis mikään ongelma olla. Mä en tiedä miksi mä aina menen tänne, kun mulla on tossa puvussakin se. Hemmetin. Mikä nyt onkaan siis workbench. Noin. Onks mulla vielä? On mulla pari näitä. Tehdään pari purkkia alku. No missä ne paneelit on tossa? Noin. Niin eli jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin me vaan laitetaan. Ups. Purkki tyyliin tohon ja vedetään johto siihen. Ainakin mä toivon näin. Onks näis... Mites päin nää... Toi ei näytä kovin hyvältä. Pitääkö sen olla siinä alapuolella? Vai miten se yhdistyy tähän purkkiin? Joo, noin. Ja sit me voidaan... Hauska ääni lähtee näistä purkeista. Noin. Eli nyt me saadaan niinku kahta eri essentiä sieltä talteen vai? Missäs meillä olisi kaksi? Näin kokeillaan, jos me poltetaan siellä. Ai niin, me tarvitaan varmaan jotain koalia vielä. Vai mitäköhän toi uuni syö? Nyt onkään se blaze rodeja. Jos se syö niitä, niin ei oo ainakaan mikään ongelma. Katsotaan. Niinku ihan testinä vaan, että poltetaan siellä jotain, että miten tää toimii. Jos me laitetaan, mitä me halutaan polttaa, kopplia. Ja laitetaan. No, kyllä se niitä syö. Ja tuleeko sieltä nyt sitä essenkään ulos vai? Ollaanko me tehty jotain väärin? Ja siellä on nyt sitä essenkään, mutta se ei ole menossa minnekään. Eiku, onko? Onko tuolla jotain? On. Siellä purkissa on kiveä. Meneekö toi sitten toiseen toi halkeama? En mä edes muistanut, että noissa on kahta. Joo, eiku. Ja nyt siellä on kiveä molemmissa. Niin niihin pitää laittaa nyt jotain etikettejä tai mitä liian. Me saadaan lisää. Haetaan vähän niitä släpejä lisää, että me saadaan purkkeja lisää. Me saadaan jonne menemään ne toisetkin. Näin niinku ihan testinä. No niin tossa. Eli jos me laitetaan se vaikka tohon ja... Meneekö se? Mitäs meni ihan tänne nyt sit menee? Ei mitään. Meillä on nyt kiveä tuolla ja kiveä tuolla ja... Ei, mitä tapahtuu? Ja siellä on kiveä myös. Okei. Okay. Eli me tarvitaan niitä... Katsotaan sieltä kirjasta. Miten niitä etikettejä tehdään? Mustaa väriä, limapallo ja paperia. Mulla ei paperia ole paljon yhtään. Ehkä me saadaan. Onks mulla limapallojakaan? Kelpaakohan? Ei varmaan. Eli mulla ei ole niitäkään. Eiks mulla yhtään limaa muka? Se on vähän huono homma. Niin voiks, eiks noita limapalloja voinut tässä tehdä jostain? Minusta mä oon niitä jostain tehnytkin. Silloin kun mä noin spongeja tein, niin mä jostain niitä minusta tein. Toi on mehiläisiä. Mehiläisiä. Mä oon vitseryä. Kongialet green slime. Käväs vilkaset. Onko siellä, meillä on se joku limasaari tuossa lähellä. Onko siellä tota vihreätä limaa? Tuolla. Vai onko tää kaikki sinistä? Kaikki näyttäis olevan sinistä. Ah, siinä on. Voidaankohan me muuten kasvattaa näitä puita, se auttaisi nimittäin tosi paljon, mutta eiköhän siinä ole tarpeeksi. Napataan vähän paperia tosta meidän reed farmista. Meidän pitää kyllä kohta väsätä tuo. Toi. Auto farmi näillekin. Mulla on paperi ihan lopussa, kun mä oon tehnyt niin paljon tätä Towncraft Researchia ja muuta. Ja sitten me tarvitaan myös mustaa väriä jostain. Voiko sen tota, squidia laittaa siihen spawneriin? Miksei? Eli me tarvittiin... Mitä me vielä tarvittiin? Eikö ole mitään? Eikö se ollut vaan... Eikö niin mustaa väriä?
Aivan. Eli eikö se ollut sitä jostain Death-pellistä, me saadaan sitä. Eli yksi sellainen. Sitten craftataan. Noin. Noin. Ja, eiku niin, ensin nämä. Noin. Noin. Noin ja... Näin. Ja itse asiassa tässä tosta vähän lisää paperia. Katsotaan, miten tää toimii. Eli jos me laitetaan maljakko maahan ja labeli siihen, niin miten näitä labelejä käytetään? Konsultoidaan tekstiä. Eli siis meidän pitäisi saada sinne sitä väriä, että me voidaan... Okei, tää meneekin vaikeaksi. Eli jos me laitetaan nyt vaikka tohon toi labeli, niin nyt sinne menee vaan tota... Eiköhän me sit pumpataan niinku yhdestä toiseen tuo. Tähän menee vaikeaksi. Miten nää tyhjennetään? Eikö siinä lukenut jotain tyhjentämisestäkin? You can remove label by shift clicking with empty hand on the side of the jar. Shift klikkaamalla voi tyhjentää sen. Mitäs me heitetään pois? Koplea, ei me sillä mitään tehdä. Noin. Eli shift klikataan tota, niin se tyhjenää. Me halutaan se tota sinne. Menisikö sinne nyt? Tää on vähän hämärää, miten tää toimii. Se on ihan jännä, että me niinku näillä laseilla voidaan nähdä toi. Kun ne menee tonne sisään. Miksei se halua mennä tonne? Siellä on sitä, mutta... Se ei halua tonne mennä. Kokeillaan, jos me laitetaan lisää koplea menee. Niin, se on kyllä täynnä, mutta miten se saadaan ulos sieltä? Olisi ollut hyvä lukea ehkä vähän lisää tästä. Ups. Siinä olikin pieni, vähän isompi punotus. Meneekö sinne nyt sitten taas sitä kiveä? Voidaanko me tyhjentää tää, jos me siis... Joo, noin. Nyt se kivi menee tonne. Tää on lievästi epäselvä siinä. Noin. Ei, mikä on saksu? Me asuin just tota samaa, ei me sitä sinne halua. Ku mitä? Miksi tällä on niinku... Noin, kokeillaas nyt. Nyt siellä ei oo mitään, mut tuolla on. Voidaanko me liittää yhteen useampaa johtoa? Ups. Mitäs me tää tehdään näin? Ja jos me laitetaan yksi ruukku tohon ja vedetään uusi johto tosta siihen. Ei se yhdisty siihen. Mitäs näin? Haluaisko se laittaa nyt sitten tota... perditiota jonneen? Vai onko tässä joku, että sieltä ei voi saada ulos kuin yhtä tavaraa? Kun ei me ole toistaiseksi ainakaan saatu tota perditiota niinku yhtään... Ja nyt sitä meni tonne. Ahaa, näin. Ja nyt meillä on kaksi ruukkua. Näin. Tää on kyllä... Me tarvitaan näitä kaikkia essenkejä hurjat kasat, että me voidaan tehdä se infuseri. Mutta itse asiassa katsotaan, jos me riittääkö meillä materiaalit siihen infuseriin. Ja voin sitten sen jälkeen, kun rakennetaan se, niin sitten voidaan tässä varmata näitä. Ja sitten ehkä seuraavassa jaksossa, jos me rakennetaan sen infuserille jotain. En mä siis tiedä, että pystytäänkö me vielä tekemään sitä infuseria, mutta katsotaan. Eli, missä se täällä on? Onko se täällä? On tossa. Eli me tarvitaan tää Runic Matriisi ensimmäisenä. Eli 4 sardia, Ender Pearlia, Arcanestone blokkeja. Arcanestoneet mulla on jo ja sardit. Me tarvitaan yksi Ender Pearl. Noin. Miksei näissäkin voisi olla jotain tyhjennysnappia, se olisi niin kätevä. Noin. Noin, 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 noin. Ja noin, noin. Ja meillä on varmaan taas Vandista virtaloppu. Joo. Mä en tiedä, mistä mä tuota ordoa nyt tähän hätään löydän. Jos ei pystykään sitä tällä käyttää jotenkin. En tiedä. Pystyykö? Ei tää Vandi halua niistä ainakaan nimeä mitään.
En tiedä, niin kuin mikä olisi helpoin tapa täyttää tämä vandi tuolla tietyllä essenkillä. Kai siinä nyt joku muukin tapa täytyy olla, kuin että mä menen metsästään noita nodeja. Mutta palataan asiaa kohta, mä käyn lataa tätä vandia. No niin, ja nyt meillä on tarpeeksi, eli väsätään toi. Jos muuta me tarvitaan, olisi ehkä voinut katsoa etukäteen. Nyt me tietysti tarvitaan lisää tota väärässä täällä. Noin. Sitten me tarvitaan näitä. Joku määrä X, jota me ei tiedetä. Onks mulla, on mulla noita nyt vielä jonkun verran? Kyllä pari saadaan tehty. Tasan 6. No, se riittää alkuun. Eli katsotaan, sitten me tarvitaan tälle vissiin vähän lisää tilaa. Pitäis vaikka toi pois. Mä en yhtään tiedä kuinka iso tää lopullinen rakenne. Mä oon joskus nähnyt sen, mutta en nyt äkkiseltään muista. Noin. Noin, ja onks meillä muuten, on meillä vielä tilaa tuolla. Jos me läntetään se vaikka tähän. No se ei kyllä kummoisen näköinen ollut. Katsotaan sitä ohjetta vähän. Meidän pitää laittaa sille yksi halttari keskelle. Tässä. No niin, nyt päästään asiaan. Eli mitä? Tyhjää. No hetkinen. Me tarvitaan lisää tätä. Ei se menekään ihan niin helposti, eli katsotaas. Eli me tarvitaan lisää tätä arkanestonea, joka... Se oli smoothstonea joku sardi keskellä, jos mä nyt ihan väärässä olen. Noin. Noin. Eli mitäs se nyt menikään? Eli alimmaisena siinä on keskellä yksi pedestaali ja sitten stone brickkejä. Eli jos me läntetään tohon yksi, sitten tarvitaan niitä stone brickkejä. Saakaan niitä tehty ilman tota. Eli katsotaan. Näin. Noin. Perhän noin masina alkaa rasittaa. Eli se laitettiin näin. Eikö? Ja sitten noitten päälle tulee yhdet stone blockit. Noin. Ja sit mitä? Eiks tää tullu niinku vielä yhden ylöspäin? Niin tää tulee niinku sit siitä yhden ylöspäin. Eli miten me sit saadaan se? Laitetaan tohon väliaikaisesti yksi noin ja rikotaan toi. Eiks se nyt näin oo? Vai meneekö se sit kuitenkin tohon? Eiks siinä? Minusta näytetty, että se menee niinku kolmanteen kerrokseen. Niin. Minusta tuntuu, että tää ei kuitenkaan nyt ole ihan oikein tällä hetkellä. Mä oon nähnyt siinä, katsotaan vielä uusiksi. Mä en tiedä, mikä sen triggeröi tän oikein. Vai onko mulla nyt joku tässä vielä väärin? Kokeillaan se laittaa tää uusiksi. Ei se mitään tee. Kokeillaan siis, me laitetaan se yksi alaspäin. Ihan kokeilun vuoksi. Ja nyt tapahtuu jotain. Onks tää nyt... Ei, niin se laittaa sen vaan tuohon pedestaalille. Joo. Eli... Siis... Eikö se... No en ole. Eikö se nyt ole ihan oikein? Ne katsotaas vielä. Niin, eli tossa on niinku... 3x3, jossa on nurkissa arcane stone brickit. Arcane stone brickien päällä on tollaset. Sitten siinä on päällä tyhjää ja... Onko toi nyt sit... Niin se on niinku tossa keskellä minusta. Niinku ton päällä. Mun pitää ehkä klikata sitä vandilla tai jotain. Tuli just mieleen. Kokeillaan. Ei näin. Anna se mun vandi takaisin. Ja se otetaan pois siitä. Noin. No, en tiedä haluaako se enemmän. Pitäis pian paussi vielä. Mä selvitän miksei tää toimi ja sitten jatketaan. Joo, eli nyt selvisi se, että siis mä rakensin sen ihan oikein, mutta mun pitää olla vaan täys vandi, kun mä sitä klikkaan. Mä toivon, että tää riittää. Mä löytän ihan täyteen tota akua, mutta katsotaan.
Noin. Eli siinä on se, mitä me haluttiin. Ja sitten me laitetaan... Niin mitäs, mitä me tällä nyt haluttiin craftata? Mä en enää muista. Katsotaas. Mitä mä täältä halusin craftata? Mä en yhtään muista. Täällä oli joku, mitä mä tarvitsin. Niin se vandi. Mä halusin paremman vandin. Eli me halutaan... Mä en tiedä, halutaanko me staffi vai vandi. Staffeihin menee enemmän, mutta en mä tiedä, onko niissä... Niin, niitä ei voi laittaa noihin workbencheihin, eli ehkä me halutaan staffi, eli Silverwood Wand Core. Eli siihen me tarvitaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 alttaria. Mitä? Niin, 7 alttaria. Joo. Ja hirveä kasa essentioita. Eli tota... Eli katsotaan, jos me tarvitaan, mitä näihin alttareihin näissä meni. Niihin meni jotain... Niin sitä kiveä vaan, joo. Eli tohon ja sit me tarvitaan sardeja pari lisää, noin ja... Näin. Näit pitää olla mun käsittääkseni symmetrisiä, tässä on iso riski, että jotain menee pieleen. Eli jos me laitetaan... 1, 2... No se on väärin. Seks tääkin on väärin. On. Eli 1, 2. Tohon 3. Ja 4. Ei, se on taas väärin. Tähän on rasittaa tai meteli. Pitää konfata se pois varmaan. Ja sitten me laitetaan vaikka noin ja... Noin ja sitten me laitetaan vaikka noin ja... Noin, niin meillä on tossa symmetrisesti. Mä en kyllä tiedä minkä akselin suhteen niitä pitäisi olla symmetrisiä, että se vähän vaikuttaa, mutta nää nyt on... Eli siis toi on... Noin ja... Noin. No. Ja sit mitäs meidän noin piti laittaa? Katsotaas. Entropy order. Art, materia, fire ja sitten salismundusta, joka on... Mites tätä tehdään? Order sardia jotain, etherea, essenkeä. Mistä sitä saa? Onks, niin onks toi sitä, mitä niistä toteameista saa? Katsotaas. Joo, mulla on sitä, mutta mulla ei ole tarpeeksi. Eiku on. Eiku, siis pitääks sinulla jotain tiettyä? Ei, se riittää ihan mitä tahansa essenkiä ja mikä tahansa sardi. Eli mitäs meillä on eniten? Käytetään nyt vaikka tota, eli 2 tollasta. Ja sitten me tarvitaan pari jokaista sardia. Tai näitä perussardeja ainakin. Noin. Eli 1 tollanen. Toi on vissii muita. Noin ja... Noin ja noin. Siinä on 6. Ja meillä on noita, millä me voidaan tehdä se 1. Eli katsotaas. Näin sitten toi ja tollanen. Ja mut puuttuu taas vissi. No tehdään varmaan niin, että mun pitää joka tapauksessa tällä grillata niitä purkkeihin tavaroja ja muuta. Mä teen ne nyt. Ja katsotaan sitten toi craftaaminen, mieltä varmaan loppuu tää jakso sitten siihen. Katsotaan kohta. No niin, ja nyt katsotaan, olisiko meillä vihdoin nämä kamat. Eli jos mä oikein ymmärsin, niin meidän pitää nämä purkit tunkea tonne jonneen lähelle. Mä en tiedä, kuinka kaukaa se osaa niitä katsoa. Katsotaan, jos me nyt läntätään ne vaikka tähän. Mä en tiedä, pitääkö näitten olla symmetrisesti. Siinä ei mainittu kuin noista alttareista, että niiden pitää olla muistaakseni. Joten toivotaan, että se nyt toimii. Noin. Eiks mulla vielä yksi purkki jossain? Mä oon siellä. Noin, eli niissä on kaikki ne essentiot, mitä me tarvitaan. Se on jotain 9 jokasta vai mitä se on. Sitten me tarvitaan ne kamat näihin alttareihin. Eli toi johonkin. Mä en tiedä, onko sillä väliä, missä järjestyksessä nää on. Mä toivon, että ei. Noin, sit
laitetaan näihin, näiden pitääkö olla edes jollain tasolla symmetrisiä. Tai kyllä parit on määrä, niin en tiedä miten mä niistä symmetrisen saisin. Ehkä jonkun niin kuin vinoakselin mukaan symmetrinen tai jotain. Voi olla, että tämä räjähtää käsiä tai jotain. Tässä on kuulemma jotain epävakautta sun muuta välillä craftatessa. Sitten me tarvittiin Silver Woodlogi tuohon keskellä. Ja vilkastaas, että onks meillä kaikki. Eli 6 sardia ja toi dusti ja Silver Woodlogi keskellä. Ja 9 noita essentia. Sitten me klikataan sitä vandilla ja toivotaan nyt, että meidän vandistojen patterit loppu. Ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Hienon näköinen se. Mä en yhtään tiedä kauan tässä kestää. Komeen näköinen. Sain salamasta, okei. Okay. Ihan komeen näköinen efekti. Saa nähdä toimiiko tää. Nyt ei mene niinku yks kerrallaan noita eri essenkejä tuolla. Noin. Siltä on vielä... Onks siltä jotain vielä jäljellä? No, tää vielä jäljellä. Taas sain salamasta. Miksi ei se ota tätä? Meniks tässä joku vielä? Fluxia tulee näköjään ihan huolella. Eikö siihen aeria muka mennä? Mennään. Ai kun niin, joo, toi aeripulkki oli niin täynnä jo valmiiksi. No me saatiin se, niin siellä sinne jäi. Eli meillä on Silverwood Rudy ja sitten me halutaan, mä en tiedä mitä käppejä me siihen halutaan, katsotaas. Ei mitäs mä osaan tehdä. Varmaan taumiumia me halutaan. Eli katsotaas, nopea riittääks meillä mehu tehdä vielä pari taumium käppiä tähän. Onks mulla edes, on mulla pari, no jostain dungeoneesta tullu, en mä oon ite tota tehny yhtä. Noin, riittääköhän meillä mehu. 1 ja 2 riitti just, ja sit laitetaan noin ja noin. Miksei sä haluut tehdä sitä? Ai, pitääks näillä vielä tehdä jotain, kun on inerttejä? Ahaa, eli meidän pitää tehdä infuse. No joo, meillä on tänään mennyt jo niin pitkään, ettei me sitten tehdä tota vandia loppuun, mutta siis se on ihan samalla prosessilla, mun pitää vaan taas tämän kanssa pelata, että mä saan meille oikeita purkkeja ja muuta pientä, mutta ihan hauska systeemi, että meillä on nyt tää timecrafti edistynyt vähän pitemmällä. Meidän pitää niinku tota instabilityä voi laskea sillä, että me laitetaan jotain monstereiden päitä tai muuta tohon ympärille, että pitää sitä katsoa sit, kun me siirretään tää sinne meidän varsinaiseen baseen jossain vaiheessa. Tää nyt on tässä vaan, että mä saan noin pikkujutut, mitä mä tarvii craftata niin valmiiksi. Mutta tässä oli tää päivän jakso, eli tänään tehtiin vähän timecraftia. Päästiin ihan mukavasti eteenpäin.